No, pakkohan se myöntää, että aika hyvin meni toi keikka. Vitussa. Siinä. Yllättävän ok. Siis yllättävän ok, pakko myöntää. Siis ihan jopa tolleen akustisestikin, niin kyllä jengi tykkäs. Porukka oli aika yllättynyt. Perkele lasit! Saatiin kans yks vähän isompi keikka tohon pienen ajan päähän. Isompi lava, oma backkari ja ihan helvetisti jengi. En kyllä spoilaa se enempää tässä kohtaa. Niin, joo, EP-äänitykset aika hyvällä mallilla. Masterit, viimeiset tossa, viime silaukset pitäisi tehdä. Veikkaan, että tänään saa tehtyä noin kondikseen. Eli olisiko se sitten Karonka Boy? Siis mähän tulin tänne ihan puhtaasti säälistä. Basisti on nimittäin serkkupoika ja sen porukat soitti, että ei me päästä sinne levyjulkkareihin. No kenet siihen nakitetaan? No vittu minut tietenkin. Tätä seurannut tätä näiden musahommaa jonkun aikaa ja kyllä se kuulostaa ihan kohtalaisen hyvältä, mutta on tää nyt ihan jumalaton sirkus. 1, 2, 1, 2, mic check. Toimii. Anna nää, anna mennä. No niin, hoidetaan homma kunnialla. Kiitos kaikille kavereille, että pääsitte tänne paikoille. Teitähän on täällä ihan sankoin joukkoja. Tuo bändäreitä! Elikkä tervetuloa tänne meidän EP-julkkaritilaisuuteen. Meillä on boolia tarjolla, se löytyy tuolta pöydän päästä, ämpäristä. Mitä olette parhaita? Herppa, olisiko sulla jotain lisättävää tässä kohtaa? Vittu mä rakastan teitä. Vittu vapaus! Lopeta saatana nörveltäminen ennen kuin mä tungin tän mikin oikeesti sun perseeseen. Joo. No niin, ja pidemmittä puheitta, lähdetään tää paska soimaan! Hei! Apala! On meikä kitara. Meikä rummi. Ja meitsin bassi. Mitä helvetin mikkiirimusiikkia täällä kuunnellaan? Oho. Muija. Mä en kuuntele oikeeta musiikkia. Ei oo kusipää vittuun täällä. Et vittu koske siihen booliin! Oho. Anteeksi. Tero yritänyt vähän. Noni, kyssari. Kenen rääsyt? Ja mitä vittua ne tekee meidän treenikämpällä? Niin saatana. Eivätkö sen räysty vittuun täältä, painukaa helvettiin, meillä on levyjulkkarit täällä kesken. Ne ei oo meidän. Ja meidän ei oo mitään kodittomia täällä, että... Ja jos on, niin niillä on aika vaikeet välillä vaan elämässä, että ei sen... Vittu sinäkö se... PERKELE! Irti mä frontmanista. Tai muuten mitä? Tai muuten me lähdetään tonne ulos selvittää tätä asiaa. Menkää vaan. Pasisti mennään sitä, että me mennään tonne ulos ja vetän teet vitun pahasti turpaan. Aivan. Ihan mukavia sälleen, että nyt on hyvä fiilis jälkeenpäin. Huojentunut olo, kun sai päästellä vähän höyryä tossa. Ainut toi hammas vaan tuolta. Pitäisikö meidän vaihtaa sitä numeroa tai jotain, että mä otan joskus uudeksi. Ihan hyvä meininki.
oli kyllä niinku mukavaa porukkaa, pakko sanoa, että hyvä päästä sille verkostoitumaan muihinkin bändeihin täällä Joensuunkin seudulla. Puhuttiinkin tossa, että käytäs jopa jo ensi viikolla että vähän soittelemassa, niin ne oli ihan hyvä porukka. Vähän otetaan Visionderust siinä kylkeen ja katsotaan mitä tätä musiikki sitten, mitäs tapahtuu sitten. No mitä mä oon kuullut, että kaikki mikä tähän naama osuu komistaa, mutta niinku ei vieläkään. Ei vaan osu, mä oon niin hyvä tässä. Voi mä vielä yhdellä, että jos ensi kerralla sitten. Mä oon ylpeä miestä niinku bändinä. Tälleen meidän pitää yhdessä toimia. Jos joku naapurin heavy bändi tulee vittuilemaan, niin niille pitää oikeesti näyttää se kaapin paikka tilanteen vaatiessa. Sehän on totuus, että Erppahan saa aika lailla veti kaikkia turpaa. Hei, me puhallettiin bändinä yhteen hiileen ja oltiin siinä tilanteessa se pysäyttämätön voima. Ja se on tärkeintä. Ajaa halaalisit eroa siellä sivussa vaan, että mä kameramieskin teki kyllä enemmän. No se oli itsepuolustusta, se oli pääsemässä niinku niskan päältä. Joo, en mie sen kanssa lähde väittelemään. Hei, muuten meidän pitäisi pikkuhiljaa ruveta valmistautumaan. Meidän seuraava keikka on Ruotsissa ja se matka sinne ei ole hirveän lyhyt. Siis Ruotsi? Ruotsissa.